Paitsi että laki on mielivaltainen, myös sen tulkinta on mielivaltaista ja riippuvasta siitä, kuka puhuu ja mikä on puheessa viitattu kansanryhmä. Pykälä on muotoiltu niin, että sitä rikkoo käytännössä kuka tahansa, joka käy kriittistä poliittista keskustelua asioista, jotka jotenkin liittyvät joihinkin kansanryhmiin. Syyttäjä ei syytä kaikkia siitä yksinkertaisesta syystä, että hänen aikansa ei siihen riitä.